Teemu Ahonen, sä oot ollut edustusjoukkueen valmennustiimissä vuodesta 2020 asti. Oot ollut kuitenkin Interissä jo aikaisemminkin ekana pelaajana. Kerro, miten sun Inter-matka sai alkunsa ja miten se matka johti Edarin valmennustiimin fyssariksi? Joo, mä oon pienestä asti pelannut tosiaan futista ja se taisi olla sitten sitä aikaa, kun me oltiin B-junnu ikäisiä, niin piirisarjaa pelasin Turun tovereissa sillä hetkellä ja sitten Inter muistaakseni tuli silloin pyytämään meiltä 7-8 pelaajaa sit joukkueesta liittymään niin kuin Interiin. Ja liityttiin siis B-junnu ikäisenä silloin Interiin ja siitä sitten matka niin kuin Interissä alkoi A-junnut ja sitten akatemian joukkueen ja sitten edustusjoukkueen mukaan treenailin. Koskaan en ollut tarpeeksi hyvä pelaamaan täällä Veikkausliigaa ja päätin sitten lopettaa futiksen ja lähdin opiskelemaan siitä. Ja kävin urheiluhierojakoulun ja sitten luin sen päälle itseni sit vielä fysioterapeutiksi. Ja sitten kävi niinkin, että ton Peltosen Villen, eli meidän toisen fysioterapeutin, tunnetaan entuudestaan. Ja pelattiin silloin samassa joukkueessa, siis futista aladivisioonissa. Ja hän sitten kysyi yhtenä päivänä, että pääsisikö mä auttamaan niin kuin testipäivinä, kun joukko oli kasattu ja elettiin pre-season aikaa, niin mä olin yhtenä päivänä auttamassa ja sitten se vähän niin kuin lähti siitä se juttu, että hän kaipaili vähän lisää apua ja saatiin sovittua sitten seuran kanssa semmoinen yhteinen diili siitä ja kaikki lähti aika pienistä tuntimääristä, mutta tässä ollaan. No niin, ja sä teet edustuspuolen lisäksi töitä akatemiapelaajien kanssa. Millainen sun työnkuva on siellä suunnassa? Eli akatemian osalta niin mä siis vastaan fyysisestä harjoittelusta ja sitten kuntoutuksesta. Eli teen pitkälti viikossa aamutreenien aikaan akatemiapelaajien kanssa yhteistyötä ja vastaan siis fyysisestä kehityksestä ja linjauksista sen osalta akatemian koulun kanssa yhteistyössä ja sitten muiden seuran toimihenkilöiden kanssa, jotka akatemiaan kuuluu, niin suunnitellaan yhdessä niitä viikkoja ja sitten toki sitten jos tulee loukkaantumisia, yhtä lailla kuntoutusprosesseista vastaan heidän osaltaan. Sulla on paljon työnsarkaa. Mitä sun työviikot pitää sisällä normaalisti? Opiskelua viikkotasolla, jos tosiaan jää aikaa. Ja sitten yhdessä pelaajien kanssa suunnitellaan sitä heidän kuluvaa viikkoa myöskin riippuen missä vaiheessa kautta mennään. Joo, kyllä varmasti työtehtävät vaihtelee silloin, kun on pre-seasonia, mutta miten toi Veikkausliiga, kun on käynnissä, niin mitä sun semmoinen tavallinen työpäivä silloin pitää sisällä edustusjoukkueen osalta? No aamu alkaa yleensä sillä, että suunnitellaan siinä yhteisesti tuleva päivä ja treenit kuntoon valmennuksen kanssa. Ja sitten mulla kuuluu periaatteessa siinä työtehtäviin semmoinen wellness-kyselyn lähettäminen pelaajille ja sillä siis kartoitetaan pelaajien sen päivän hetkistä kuntoa, jossa on perus unen laatuun liittyviä kysymyksiä ja tämän tyyppiset jutut, jotta saadaan mahdollisimman paljon informaatiota pelaajista jo ennen kuin he saapuvat paikalle. Ja sitten se käydään siinä aamulla läpi, vastaukset tulee mun tietokoneelle ja sen perusteella pystytään sitten määrittämään, että tarvitsetko meidän tehdä pelaajien kanssa jotain ennen harjoituksia. Sen jälkeen lyödään lukkoon sitten staffin kanssa harjoitukset, eli mitä kentällä tapahtuu. Sen jälkeen pelaajilla on aikaa tämmöisen oman aktivointiosuuteen ja yleensä me ollaan siellä avustamassa pelaajia, jos on jotain, mitä tarvitsee tehdä yhdessä. Sitten yleensä ennen palaveria niin teippaillaan nilkkoja ja hoidetaan pelaajat tavallaan treenivalmiiksi, jos on jotain, mitä täytyy ennen harjoituksia vielä tehdä. Ja sitten sen jälkeen niin siirrytään kentälle harjoituksiin. Otetaan mukaan huoltolaukut ja kylmäpussit ja muut tämmöiset medikaalit tavarat, joita siellä tarvitaan vahinkojen sattuessa ja ollaan valmiita tavallaan siihen päivään, että mitä vaan voi jokaisessa treeneissä tapahtua, eli pitää siinä mielessä olla niin kuin valmiina ja valppaana päivään. Sitten jos kentällä on apua tarvitaan esimerkiksi niin kuin kentän suunnittelussa tai
tai jossain tilanteessa tarvitaan hakemaan palloa tai muuta vastaavaa, niin sitten pyritään auttamaan siinä sen päivän aikana. Ja tietysti tehdään se, mitä valmennus pyytää, ja pyritään saamaan kaikesta mahdollisimman jouhevaa ja joustavaa, jotta pelaajien on helppo toimia ja tehdä oma työnsä. Sen jälkeen tullaan takaisin koppiin treenien jälkeen ja hoitotoimenpiteitä. Useimmiten lihasjumeja saattaa olla ja saatetaan tehdä jotain yhteistä palauttavaa pelaajien kanssa. Sitten me useimmiten sen jälkeen niin syödään toki lounas täällä, mutta sitten päätetään päivä yhdessä staffin kanssa ja sitten kerätään pelaajilta palautetta ja jaetaan se sitten staffin kanssa. Ja jos on jotain, niin tiedetään, miten se loppuviikko tullaan pelaajien osalta suunnittelemaan. Sä saat tehdä paljon erilaisia asioita tuossa sun työssä, niin mistä sä nautit eniten? Kyllä mä nautin mun työssä eniten siitä, että mun on helppo lähteä töihin ja tänne on siisti tulla töihin. Eli se on nätti tehdä töitä futiksen parissa ensinnäkin, mutta sitten myöskin se, että jokainen työpaikalla niin pyrkii samaan tavoitteeseen ja haluaa niin kun kehittää asioita eteenpäin. Ja toki siinä on aina tietysti se kaikkein paras asia ehkä, että tässä on mahdollisuus voittaa ja kaikki me halutaan voittaa ja voittamisen tunne on jotain ihan äärettömän siistiä. Niin mä koen, että se on siisteintä mun työssä. Sen lisäksi tietysti, että vammojen sattuessa, toki mitä ei koskaan toivota, mutta niitä vääjäämättä tapahtuu, niin se pelaajien tunnetilat ja se näkeminen, kun he pääsee takaisin kentälle, niin sen prosessin jälkeen niin se on jotain erittäin siistiä. Kyllä, varmasti. Kausi tuosta lähenee päivä päivältä. Mitä odotuksia sulla on tulevalle kaudelle? Mä toivoisin ehkä, että toki viime kausi oli hyvä siinä mielessä, kun sitä katsoo ulkoa päin ja me oltiin kahdessa finaalissa ja sijoituttiin yllättävän hyvin sitten vielä sarjataulukkoon, niin mä toivon, että me voitettais jotain oikeasti voitettavaa, eli oli se sitten kappia tai jotain, mutta voitetaan isoja pelejä, sanotaan näin. Sitä mä odotan ensi kaudelta tosi paljon. Niitä odotellessa. Kiitos paljon haastattelusta, Teemu. Kiitos.